No nyt. Siinä se on lankeleisi. MG600 Plus. Tehtiin nurmikosta, tein tämmöisen areenan, että onpa valloa ainakin tässä. Tämä nyt on vähän niinku déjà vu, olisi tuttu juttu, kun ihan samanlainen pakettihan se oli tuo toinenkin pyörä. Tässä on kuitenkin parempi satuula, sen minä olen nähnyt jo kuvista. Mitenköhän tää nyt pitää niinku aakasta? Pitäisikö vetää tästä julkisivu auki? Samalla jotta sähköjohtoja ja vaijeria poikki. Siellä on. Tämä on vähän naisten pyörä. Ei tämä ole naisten pyörä, mutta niinku tässä ei ole tätä väliputkea, mutta tämähän on niinku eri merkkinen tavallaan kuin tuo Ducave, mutta minusta tämä on ihan sama, tai niinku varmasti tullut samasta tehtaasta, ja kun lankeleisi taisi lukea tuossa käyttöohjekirjassakin, tuossa entisessä, tai ei se mikään entinen ole, mutta entinen nykyinen tuleva. Joo, taitaa pitää hakea nimittäin sivulaikkurit, pikkusen haiskahtaa siltä tämä on. Ei lähde matta veitellä, reppii itsensä vaan tässä. Ai. Sielläkin on joku tähdellinen. Tämä on se Polokiven kampijutska, joka viimeksi unohtui irti, kun ensimmäiselle pyöräreissulle läksi, niin ei kun piti yhteen talloon mennä ehtimään isoa kuuskulma-avainta, kun oli löysellä. Minä olin sormilla sen kiristänyt ilmeisesti. Sieltä löytyi pyörä. Ja tuossa on nyt se holokki, minkä viimeksi sorvasin, ja tuossa on se toinen. Niin nyt ei tippunut. Näin sitä oppi. Ja minusta tuntuu, että nyt enpä lokaria paikalle niinkin kuume ajamaan. Niin, tärkeä on unohtunut mainita, kun tässä pyörässä vaikka on takana moottori eli napamoottori, niin tässä on silti tämä polkijan tunnistaja. Eli tämä nyt ei pyri siihen nopeuteen, tiettyyn nopeuteen änkeämään väkisellä, vaan tämä niinku auttaa vaan kun toinen polkoo. Ei kiihytä koko ajan. Eli sillehän se kuuluu olla, ja niin se on aina sähköpyörissä ollut. Mutta kun tuli tuo takamoottori, että ei ole keskiömoottori, niin niistä tuli sitten tämmösiä, kun on se Ducave. Tässähän on muuten takalokari jo valmiiksi paikalla ja tarakkakki. Tämähän on niinku edistyneempi. Tämän pyörän hinta on minun mielestä pikkusen alle 2000. Ja se tulee siitä oikeastaan se halappuus, kun tässä ei ole takajousia. Ja tuon Ducaveen minä ostin siksi, koska siinä on takajouset. Saa nähdä. Etujousista on ihmetellyt sitä, että kun tuntuu, että niillä ei ole mitään virkoa. Saa nähdä, miten. Tässä on kyllä ihan samanlaiset. Tämä käännetään eteenpäin sitten. Kai se nyt saatana niin päin. Eihän se nyt voi Niin on se. Tässä on muuten tämmönen, että minä tuossa vertaan tuohon entiseen, niin kun normipyörässä on tässä se mutteri, millä kiristetään tämä keulan välys. Näissä ei oo sitä. Ei vaikka ei usko, niin se kiritään tälle. Mutta tietysti pitää löysätä muualta. Tavallaan se tämä putki painaa, ja kyllähän se riittää, kun järjellä miettii, että alapuolelta tulee tuo itse pyörän paino ja yläpuolelta kiritään vaan välykset pois. En tiedä, tuliko liian tiukkaa vai sopiko sitä edes liian tiukkaan tuosta laitettua. Nyt pitäisi olla jo akkukone tähän hommaan. Urakoitsija luonteella rupeaa hermoa ottamaan tämän pyörittämään. Mutta antaa nyt mennä tämän kerran. Kyllä se on ihan irti pyöritettävä. Ei mä muljaattamalla. Ei vahingossakaan. Nyt loppu ulottuvuus tuosta
minun kuuskulma aavaan sarjasta, niin pitää ottaa tieltä. Täällä on varmasti tämmönen. Tässähän se on. Tällä pystyy veivoamaan. Pitää tätä mittaristoa löysätä näköjään kumminkin. Ei. Mikähän se olisi noin pien auva? Käypkö tuo? Käypi. Sillä sitten. Joutuu kiäntämään. Tässä on muuten ihan samanlaiset nämä hallintalaitteet. Tämä kahva. Mikä tämä on tämä? No näyttö on samanlainen ja tuo. Oho, tööttäkin jo toimii. Tuota kun olisi painanut paketissa joku vahingossa, niin se olisi koko ajan huutana. Sitten pitää viedä kyllä roskia poikkeita. Tässä jos sattuu tuulla hulumaan tämmöinen, niin on kohta pitkin pihaa. Nytpä laitetaan tämä alas ylös, niin saa etupöydän paikalle ja tuon polinkampisysteemi. Puarmoja on tässä. Kumma kun into on pian niin tökki. Joo, teillä on tämmönen. Noniin. Valo on siellä välissä. Onpa kummallisesti tuo. Eihän tuota sua, nyt pitää tuohon puuttua ensin. Eikö se tullut jotenkin näin? Ja suottaa olla, että tullut lokari tuohon sammaan. Pannaanpa se nyt ihan löysästi kiinni sitten. Noin. Akseli. Tässäkin taas sama juttu. Tämä on niin vähän kierteellä tämä mutteri täällä takana, että ei voi käsittää sitä. Ihan muutama kierros. Itse asiassa se holokki, mikä viimeksi hävisi, niin pitäisi ihan sen takia tehdä itse uusi ja lyhyempi, että saisi enemmän kierteelle tuota. Noin. Siellä onpi sitten joku avoin näistä. Tässä on tämmönen kartio tuo. Liekö se muissakin pyörissä? En hirveästi pyöriä rassannut. Onko se aina tämmönen se? Tuohon niin on varmaan joku hattu jossain olemassa. Joo, pannahan lokari paikalle. Kuten arvasin, niin tuonnehan se tulloo tuo. Perhana. Mitenkin se vänkee? Joku täällä vänkee nyt tätä. Tämä on. Onko se joten niin nurinpäin tämä? On. Perhana. Tää pitää varmaan kääntää niinku näin. Nyt se käy paremmin. Kai ehkä luultavasti. Toinen hyvin. Tämä on vähän epäkurantti tämä.
Noin. Joo, eipä tässä ole muita työkaluja tarvinnut. Kyllä, pörkkele puorma pisti. Muita työkaluja tarvinnut kuin hakke, kun oikeastaan pihit ja mattovehti. Mä oon saanut paketin auki. Ei oo isot toleranssit tuossa. Nonni. Ja polkimet puuttuu. Ja satula ei oo edes päin persistä, kun on päin nurmikko. Siinä on polkimet. L-lukkoo tuossa ja L-lukkoo tuossa ja taitaa olla vierän kätinen. Onko? Oh. Ja toinen. Tämä sitten periaatteessa pitäisi olla ihan niinku oikea kätinen. Niin se onkin. Otetaan oikein päin. Tässä on ennen kuin satulan sijättö ja tangon sijättö, niin pääsee kokeilemaan. Tämä kyllä tuntuu kivalta, että tämä on tämmönen tyttöjen pyörämalli. Oikein. Ja satula on tosi hyvä ja pehmeä. Joo, tää on ihan eri tyylinen niinku. Niin on. No joo, pitää vähän kokeilla ajoa. Ilman sähköä. Joo. Vaikuttaa kyllä aika kivaa. Ja ihmeen kevyt on. Niin, ei tässä vielä niin vähän ilmoa renkaassa, mutta ihmeen kevyt on ilman avustusta ykkösellä. Joo. Satula on vieläkin liian alla kyllä. Ja on niin helvetin pitkä, niin se. Toisesta pistä vaan lyhyt. Kaasukahvahan tähänkin saa nyt laitettua ja täällähän se taitaa se pistokkeen paikka ollakin. Joo. Kylläpäs panan virtoihinsa sitten se. Ja siitä. Taas akku. Tästä näitä avustustasoja painellaan. Ai että, onpa mielenkiintoista lähteä kokeilemaan. Musta voisi vähän jarrua sieltä. Ottais vähän niinku, noin, tuo on takajarru tämä oikein. Mitäs tänne kuuluu? Tää on ihan jees. Pikkusen kiristin. Ei kun toiseen suuntaan. Kyllä. Sitten kun haluaa nopeutta sieltä, tämä pitää olla kumminkin vakuutettu, niin sillä ei ole niinku, ei tarvitse olla 25 se rajoitus. Painetaan nyt tuosta iistä ja sitten tästäpä vaan lisää, että 40 ihan hyvä. Se on, nyt se männöi niinku, tai no niin, mitenkä se nyt vaikuttaa tässä pyörässä noihin muihin vaihteisiin tuo, jos kolmosella kuluuko jo 25 tai avustaa sinne asti, niin pikkusen tuntuu semmoiselta, niinku tämä tuntuu, että minä ajan kumarassa tällä niinku verrattuna tuohon entiseen. Ja sitten samasta syystä tuntuu, että paino on tuossa keulalla paljon enemmän, että tämä joustaa paremmin tämä keula. Niin tekee. Mut johtuu sitten siitä asennostakin, kun minä olen niinku enempi siinä piällä. Niin joo, jännä on. Mutta ei tässä nyt huomaa mitään puutetta, että ei ole takajousia. Ihan hyvä.
On kyllä miellyttävä pyörä. Itse kun haluaisin istunta niinku taaksepäin. Pystyy sitä sietämään muuta. Joo, sitä pitää kääntää. Vai eikö sitä? No kyllä pystyy. Ei se paljon liikahtanut, mutta liikahti kuitenkin. Nyt olisi periaatteessa pikkusen mahdollista niinku... Pystyykö tätä kellistämään? Pystyy. Sekin on pikkusen niinku nenällä. Tässä on tämmöiset hampaat. No hui, ei niin paljon. Yksi naksu. No voi perkele. Nyt. On hyvä. Niin, kyllä. Taisi tulla rakennenopeus vastaan, kun rupeaa tuo keula vipottamaan kummallisesti. Tässä olisi vertailun paikka. Tuo lukko on samanlainen mukana tuohonkin. Satulaputkeen tullut tuommoinen kiinnikin, mihin se voidaan tökätä allaltapäin tai ylhäältäpäin. Hirmu hyvä niin lukko on siinä mukaan. On se hirmu paljon samanlainen, mutta on sillä plus erilainen. Tarakka on ihan erilainen, vaikka ensivilkaisulta näyttää samanlaiselta. Jarrut on selkeästi samat. Keola on sama, tuo alaosa. Mutta tuo telarin putki on sitten tuossa toinen tynkä. Tässähän on niinku mopossa. Ei varmaan käytännön merkitystä ole. Lokari taitaa olla eessä ihan samaa ja takana myös. Joo. Tuo näyttää vähän isommalta, joten tuon keulan takia. Vaikka ei se ole sen kummempi muuten. Mukava ajettava on kyllä tuo. Kylläpä passaa nyt emänän kanssa lähteä ajamaan kahdestaan. Peräkkäin siis. En paa sitä kaasukahvoa tuohon, se on ihan turha. Tässä sitä tuntuu, että tarviikin joskus. Tai en minä tiedä. Ainakin liikkeelle lähdössä on hyvä. Jos on raskas paikka. Kivan näköistä nuo vanteet, kun on tuommoista korin väriset niin sanotusti. Tuo plus meinaa nyt sitä, että se on poljin, eli momentin tunnistuksella tuo avustus. Se on se tärkeä juttu tässä. Ja on hyvä. Siis ihan helvetin paljon parempi kuin tuo. Ja tässähän tuntuu olevan mötikkeä tuolla. Siellä on joku juttu, tekniikka, että millä se tunnistaa sen. Monimutkainen on kyllä. Tuolla ei ole mitään semmoista. Takajousien puutetta ei huomaa kyllä ollenkaan tämmöisessä ajossa. Hito on hyvä. Tämä on kuitenkin niin 5 sattua halvempi kuin tuo. Jos mä oikein muistan. Kylläpä passoo nyt. Kiitos One By Best Gearille. Mahtavaa markkinointia ja myynnin edistämistä. Nyt tähän videon perään niin otetaan kunnon käyttäjäkokemukset. Minä olen tällä nyt 2 lenkkiä ajanut. 50,4 kilometriä. Ja tykkään ihan helvetisti tästä pyörästä. Tosi hyvä on. Ja ajattelin jo, että parempi on kuin tuo toinen, mutta tänä aamuna ajan tuolla. Ja on tuo on rungolleen parempi ajettava. Mutta tuo voimansiirto on, tässä on kyllä ärhäkkä, on voima, mutta tämä on parempi kuin on vääntösensorilla tämä. On selkeästi parempi. Mutta tässä nyt ainut huono puoli on, niin kuin tuossa äskeisen videon, tai tämän videon tuossa äskeisessä klipissä mainihin, että vipottaa. Ja tässä on niin pysty tämä. Ei ole näin, vaan on pysty tämä keola. Niin nyt on yhtään epätasaista ja yhdellä kädellä ajaa. Ja tämä rupeaa hepattamaan tälle. Mutta jos 2 kädellä ajaa, niin ei huomaakaan sitä. Eli ei se ole vika, koska eihän nyt yhdellä kädellä kukaan aja normaalisti. Mutta se vähän niin kuin yllätti, kun ja samalla tavalla tuo on ilman käsiä huono ajo.
kun taas tuo toinen on niinku, voi vaikka ylämässä jo ilman käsiä. Mutta sitten tuohon avustushommaan, niin mikä nyt tärkein juttu tullaan tässä. Niin tässä on pakko nostaa, tai minä huomasin eilen, että katsotaanpas tuosta, mihinkä minä nostin tämän avustuksen. 4,5. Minä paan vielä nyt yhden lisseen. 4,6. Siinä on yksi taika tässä hommassa. Nyt kun painaa tuosta iistä pitkään, niin se palaa takaisin tuohon. Niin ensin mulla oli pitkään silleen tuo, oliko se 37 tuo yläraja, niin kolmosavustuksella meni 2,5. Ja se on hyvä nopeus niin kuin vaimon kanssa ajellessa se 2,5, kun vaimo ajaa vielä. Missä se onkaan se toinen puoli? Kun vaimo ajaa tuolla pyörällä, tuo ei mene yli 2,5. Niin kolmosella kun meni 2,5, niin se avustus oli liian kovaa. Että varsinkin semmoisella tasaisella, missä ei ole paljon vastusta, niin tuntuu, että ketjut on välillä löysällä. Eli ei ole juurikaan merkitystä sillä polkimisella. Ja siinä hetkellä ei huomaa sitä oikeastaan, että onko vääntösensorilla vai nopeussensorilla tuo pyörä. Pitkällä matkalla tai väsyneenä tai vastatuulessa se olisi ihan hyvä. Mutta nyt kun on kakkostasolla se, nyt tuo 46, kun minä äsken siihen laitoin, niin se männöö sillä kakkosella sitten sitä, eli maksimivahti on 46, mutta se männöö kakkosavustustasolla nyt sitä 2,5, niin nyt sopii oikeasti polkea, mutta on silti miellyttävää. Että se on enemmän pyöräilyä, ja eilen aamuisella lenkillä huomasin sen sitten, että sitä virtaa rupeaa akusta säästymään tosi paljon, että niin kuin nyt nähdään, nämä ajoin 25 kilsoa, niin täys akku on mukaan vieläkin. Just laturista läksin tällä. Puolet tuosta matkasta ajoin eilen aamulla. Niin nyt huomoo, niillä sijajoilla huomoo sen, että nyt niin kuin on polkijallakin jotain merkitystä tässä hommassa. Vaikka siitä huolimatta tämä avustaa koko ajan. Tuo on niin raskas pyörä, että tuossa jos ei olisi moottoria, niin tuolla ei aja kukaan yhtään missään. On tosi kiva kyllä. Tosi hyvä pyörä. Ja takajousitusta ei kaipaa missään. Kun ei tuolla kumminkaan minnekään ihan mehtään voi lähteä. Niin ei ole. Ja ehkä tuo on tuo kuskin paikka, kun se on vähän tuolla keulassa. Niin se tekee sen, että se tuon keulajousituksen varassa männää. Tämä on vähän semmonen lepposan fiiliksen pyörä. Että täällä on kiva on kyllä ajaa kovaakin, mutta kiva käydä vaikka maitoa ostamassa, jos leikkisi semmoista. Ja se tuntuu, että tämä on vauhdikas pyörä. Mutta kun lähtee tuolla ajamaan, niin sitten tuntuu, että tuo on oikeasti vauhdikas pyörä. Tämä on enemmän semmoinen nautiskelupyörä. Mutta se siitä. Tämmönen video tuli tästä. Heippa!